Hei, mun nimi on Raisa Foster ja tää on mun taidevaltakunta ilmiöennusteeni. Perinteisesti taiteellahan on ollut kriittinen tehtävä. Sen on ajateltu paljastavan epäkohtia, haastavan valtaa ja varoittavan tulevaisuuden uhkakuvista. Mutta mitä tapahtuu, kun dystopia ei ole enää varoitus, vaan todellista arkeamme? Meidän ei enää tarvitse kuvitella dystopioita, näitä tulevaisuuden uhkakuvia. Elämme niitä jo nyt. Ilmastonmuutoksen vaikutukset eivät enää ole jossakin tulevaisuudessa, vaan ihan nykyhetken todellisuutta. Luontokato etenee myös kiihtyvällä tahdilla. Ihmisoikeuksia ja oikeusvaltioperiaatteita murennetaan hyvin avoimesti. Demokratia, kansainvälinen yhteistyö ja solidaarisuus ihmisten välillä on unohduksissa. Me ollaan viimeiset vuosikymmenet eletty rauhan ja vakauden aikaa, mutta nyt hyvin lyhyessä ajassa moni itsestään selväksi luultu asia on murentunut. Mitä taide sitten tällaisessa ajassa voi tehdä? Kun kriisit kasaantuu ja sosiaaliset ja ekologiset ongelmat monimutkaistuvat, taide ei voi jäädä vain kritiikin ja dystopian kuvaamisen tasoille, vaan nyt tarvitaan radikaalia toisinajattelua, toisin kuvittelua ja toisin tekemistä. Tarvitaan utopioita. Tarvitaan toivoa tulevaisuudesta. Tarvitaan ihanteellisten ilmiöiden visiointia. Mutta utopioiden luontiin tässä dystopioiden ajassa tarvitaan 3 asiaa. Ensinnäkin me tarvitaan faktoja. No itse asiassa meillä on jo valtava määrä tietoa siitä, millainen maailma on. Ihanteellisten tulevaisuuksien kuvittelu, sen tarviikin perustua näihin tosiasioihin. Toivon ylläpitäminen, kun ei voi perustua katteettomaan haihatteluun, vaan me tarvitaan tietoa sosiaalisista ja ekologisista ongelmista ja myös niiden taustalla vaikuttavista mekanismeista. No toiseksi me tarvitaan kriittistä reflektiota. Faktat ei yksin riitä, vaan meidän täytyy myös ymmärtää, miten tämä meidän nykyinen elämäntapa ja arvot ylläpitää näitä kriisejä. Tarvitsemme siis itsestäänselvyyksinä pitämiemme asioiden kyseenalaistamista. No kolmanneksi tarvitaan myös fiktiota. Tiedon ja reflektion lisäksi meidän pitää pystyä myös kuvittelemaan ja rakentamaan toisenlaisia mahdollisuuksia. Koska jos me halutaan rakentaa parempi tulevaisuus, niin kyllähän meidän ensin täytyy pystyä se edes kuvittelemaan. Eli tarvitsemme kaikkia näitä 3. Faktat antavat tietoa todellisuudesta. Reflektio auttaa kyseenalaistamaan sen, mikä vaikuttaa muuttumattomalta. Ja fiktio antaa mahdollisuuden kuvitella, että asiat voisivat olla myös toisin. Kun taiteessa yhdistyy kriittinen reflektio ja rohkea kuvittelu, se tekee tiedosta jotenkin enemmän todellista. Se tekee tiedosta konkreettisesti koettavaa. Pelkkä tieto kun ei maailman muuttamiseksi riitä. Tarvitsemme kokemuksia, jotka liikuttaa ja muuttaa meitä. Taide onkin voimakas transformaation väline, koska se aktivoi kokonaisvaltaisen kehollisen ymmärryksemme.
jossa integroituu erilaiset tietämisen tasot. Ensinnäkin taidehan avautuu meille aina ensin aistien kautta. Me kuullaan sävelet, nähdään värit, muodot, tunnetaan tekstuurit ja liikkeet. No melkein sitten välittömästi tämän aistihavainnon jälkeen taideteos herättää myös jonkinlaisia tunteita. Haltioitumista, vihaa, kyllästymistä, inhoa, ihastumista. Ja nimenomaan nämä tunteet voi sysätä näkemään asioita toisin. Ymmärtämään syvemmin ja lopulta sitä kautta sitten toimimaan myös uudella tavalla. Toki taide usein haastaa myös järkiperäistä ajattelua. Se voi saada meidät analysoimaan ja erittelemään todellisuuden ristiriitaisuuksia. Taiteen integroimien eri tietämisen tasojen, eli aistisen, emotionaalisen ja järkiperäisen lisäksi, on myös hyvin oleellista ymmärtää taiteen relationaalinen luonne. Eli taideteoksen merkitys ei koskaan synny vain teoksessa itsessään tai jossakin taiteilijan intentiossa, vaan aina teoksen ja kokijan välisessä suhteessa, relaatiossa, siinä vuorovaikutuksessa, jonka taide herättää. No, mikä sitten on minun ilmiöennusteeni vuodelle 2050 kaiken tämän jälkeen? Eli millainen utopia antaa suuntaa teoillemme? Vuonna 2050 ihmiselle keskeinen olemisen tapa on tietoisesti läsnä oleva. Ihanne ihmisyyteen kuuluu kyky olla aistisesti ja kokonaisvaltaisesti läsnä tässä hetkessä. Sen sijaan, että analysoimme, mittaamme ja arvotamme toinen toisiamme ja itseämme, avaudumme todistamaan olevaista sellaisenaan. Olemme auki kaikilla aisteilla maailmaan ja samalla läsnä kaikille tunteillemme ja kytkeytyneinä keholliseen empatiaamme. Olemme ymmärtäneet, että empatia ei ole vain joidenkin yksilöiden tai tiettyjen ihmisryhmien ominaisuus, vaan yksi elämän keskeisimpiä myönteisiä voimia. Siitä syystä vuonna 2050 yhteisömme eivät enää perustu hallitsemiseen ja kilpailuun, vaan moninaisten elämänmuotojen vaalimiseen ja yhteistyön vahvistamiseen. Empatia ja yhteistyö luovat elämää, kun taas vallankäyttö ja kilpailu tuhoavat sitä. Tietoisuus empatiasta, elämänvoimaa eli erosta synnyttävästä voimasta ohjaa toimintaamme kaikilla elämän alueilla. Niin yhteiskunnallisissa rakenteissa kuin jokapäiväisessä kanssakäymisessäkin erilaisten elollisten kesken. Vuonna 2050 voimme todeta, että 2020-lukua hallinneen Thanatoksen eli kuolemanvoiman ja tuhon viettelyksen aika jäi onneksi lyhytaikaiseksi. Tietoisen läsnäolon ja kehollisen empatian kautta olemme kykeneet kuvittelemaan vastuullisempaa suhdetta kaikkeen elämään. Ymmärrämme, että olemme osa laajempaa elollisten olentojen verkostoa, jossa jokaisella on oma merkityksensä. Yhteiselämä planeetallamme on kehittynyt sellaiselle tasolle, jossa emme enää kysy, mitä voimme ottaa ja käyttää, vaan miten voimme elää yhdessä huomioiden jokaisen olemassaolon itseisarvon. No, tämä ei ehkä ole täydellinen utopia, mutta olkoon se yksi suunta, jota kohti voimme kulkea jo nyt.
mehän ei koskaan voida tietää, millainen tulevaisuus tulee täsmälleen olemaan, koska rakennamme sitä itse joka hetki omien arvojemme ja tekemistemme kautta. Mutta siitä huolimatta voimme valita suunnan. Ja miksi emme valitsisi suuntaa, joka perustuu elämän monimuotoisuuden vaalimiseen ja yhteisöllisyyteen? Vuosi 2050 ei ole itse asiassa kovin kaukana. Oma lapseni on silloin vasta 35-vuotias. 2050 ei siis ole utopia jossakin kaukaisessa tulevaisuudessa, vaan ihan mahdollinen tulevaisuus, joka rakentuu jo tänään, tässä ja nyt. Jokaisessa sanassa ja teossa, mutta myös hiljaisuudessa ja tekemättä jättämisessä. Jokaisessa ilmeessä ja eleessä, jokaisessa katseessa ja kosketuksessa. Kiitos.